Kiitoksia, se oli ihan asiallinen esitys. 40 vuotta siinä meni siinä muslimien evankeliumin viemisessä. Se, vuonna 1972 lähdimme Saksaan ja sitten olimme välivuosi Turkissa, turkin kielen takia. Ja sitten monien vuosien aikana, joka vuosi olin ainakin kerran tai kaksi kertaa, joskus kolme kertaakin Istanbulissa käymässä. Ja sitten 90-luvulla oltiin sitten vaimoni ja meidän nuorimman pojan kanssa sitten vuoden taas Istanbulissa. Sitten 2002 lähtien oltiin 10 vuotta sitten Istanbulissa. Nyt on meillä aiheena tosiaan hyvin vakava viimeinen tuomio. Niin luen tässä alkurukoukseksi virrestä 158. Viimeistä kaksi säkeistä. Ansioosi aina luottaa, anna minun poloisin. Uhrikuolemasi tuottaa täyden rauhan autuuden. Pelkäämättä olla saa, ken sen uskoo omistaa. Sinuun, Herra Jeesus, turvaan. Nyt jo sinun olla saan, niin en joudu joukkoon kurjaan, jolta taivas suljetaan. Armostasi autuuteen minut kannat taivaaseen. Aamen. Viimeinen tuomio islamissa ja kristinuskossa tai kristinuskossa ja islamissa. Tässä 30 vuotta sitten, kun sanottiin, että kommunismi hajoaa niin kuin korttitalo tai romahtaa niin kuin korttitalo, niin kuin se tavallaan romahtikin, niin meille muslimien parissa lähetystyötä tekeville monet kirjoittivat, no kohta se islamkin murtuu samalla tavalla. Siihen silloin jo heti vastasin, että se ei tule tapahtumaan sillä tavalla. On nimittäin suuri ero ideologian ja uskonnon välillä. Ideologia voi olla hyvinkin vahva. Ihminen voi jopa uskaltaa kuolla sen puolesta, kuten kommunismistakin me tiedämme, tai sitä ennen myös fasismista ja monesta muustakin ideologiasta tiedämme, että se saattaa niin vallata ihmisen, että hän on valmis antamaan henkensäkin sen puolesta. Mutta kestääkseen, ollakseen vahva myös rakenteena ihmisten joukossa, niin ideologialta puuttuu, sanoisiko se viimeinen voima. Ja se voima on Jumala, oli se sitten oikea Jumala tai ei. Ja viimeinen tuomio. Ihminen, joka uskoo joutuvansa vastaamaan elämästänsä viimeisellä tuomiolla Jumalan edessä, ei voi pelata sillä uskonnollansa, niin kuin ideologiaa voi muovata vähän oman ajatuksensa mukaan. Tosin ihmiset tekevät sitäkin myös uskonnon kanssa, mutta ei kuitenkaan samalla tavalla. Se on siis todella suuri voima. Luen Koranista. Tässä on minulla suomenkielinen Korani mukana. Tästä on, siis suomen kielellä on ainakin kolme käännöstä. On erään turkkilaisen kääntämä tuossa 40-luvulla. Sitten on tätä sanotaan yleensä Jussi Aron käännökseksi, mutta tässä on kolme suomalaista tutkijaa kääntänyt tämän muistaakseni 50-luvulla. Joo, 50-luvulla. Ja sitten on professori Hämeen Anttila tehnyt modernimman käännöksen, jota
olisin voinut tässä muuten käyttää, mutta mä olen lainannut sen jollekulle, enkä ole saanut sitä takaisin. Mutta tämä niin sanottu Jussi Aron käännös on sikäli hyvä, voin suositella, jos jostain löydätte. Täällä on lyhyitä selostuksia tai selvennyksiä tietyille käsitteille ja asioille. Todellakin hyvin lyhyitä, mutta paikalleen kohdalleen osuvia ja valaisevia. Luen täältä nyt ensimmäisen suuran. Tiedätte ehkä, että Koranissa on 114 suuraa lukua tai yksikköä, hyvin eri pituisia. Jotkut on muutaman rivin, neljän rivin pituisia, jotkut on muutaman kymmenen sivun pituisia. Tämä ensimmäinen on lyhyt ja se kuuluu näin suomennettuna. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Ylistys Jumalalle, maailmojen Herralle, armeliaalle armahtajalle, tuomiopäivän ruhtinaalle. Sinua me palvelemme, sinua me avuksi huudamme. Johdata meidät oikealla tiellä, niiden tiellä, joille sinä olet armollinen, joihin vihasi ei kohdistu ja jotka eivät kulje eksyksissä. Tämä niin sanottu avauksen suura Al-Fatiha jo puhuu siitä, mikä on muslimille lopulta kaikkein tärkeintä. Jumala on tuomiopäivän ruhtinas, hänen edessänsä minä joudun vastaamaan elämästäni, islamistani. Ihmisen henkilökohtainen islam on se, miten hän on uskonsa elänyt ja uskon velvollisuutensa täyttänyt. Se on hänen islaminsa. Se hänen täytyy tuoda Jumalan eteen. Ja sitten hänelle on äärimmäisen tärkeää se, että Jumalaa kutsutaan armeliaksi. Armelias armahtaja. Rahman Rahim. Nyt muslimilla on kahdenlaisia velvollisuuksia. On semmoiset tekemiset, niin kuin elämän suorituksen velvollisuudet, joista sanotaan on islamin viisi pylvästä. Mutta sitten sen lisäksi vähän vähemmän meillä, kun islamista puhutaan esille tuotu, mutta hyvin tärkeä kuitenkin, kuusi uskon velvollisuutta. Nämä seuraavat asiat ihmisen täytyy uskoa. Ja ollakseen kunnon muslimi, hänen on uskottava nämä myös, taikka nimenomaan. Ensiksi Jumala, että hän on yksi. Sitten on uskottava Jumalan profeettoihin ja erityisesti Jumalan profeettaan. Jumalan profeettoja on erityisiä määriä, usein kuulee ja lukee muslimien kirjoituksista ja teologeilta, että profeettoja on ollut 144 000. Sitä lukua ei tosin Koranissa, mutta se on silti tämmöinen, jota pidetään oikeauskoisena tietona. Siis Jumala, profeetat, sitten kirjat, on neljä pyhää kirjaa. Toora, sitten psalmit, evankeliumi eli Injil ja Korani. Ja näihin kaikkiin täytyy kunnon muslimin uskoa. Joka ei usko niihin, ei ole muslimi. Mutta on myös uskottava, että kolme niistä on pilattu, väärennetty siinä muodossa, kun ne nykyään ovat, niin ne eivät ole enää luotettavia. Ja neljäs, eli Korani, sitten korjaa nämä vääryydet, mitä näihin kirjoihin ja Jumalan ilmoitukseen on
sitten tullut. Sitten enkelit, on uskottava siihen, että on enkeleitä. Ja sitten on uskottava siihen, että hyvä ja paha tulee Jumalalta. Tässä on muuten, sanoisin, yksi semmoisista asioista, joissa mä nostan hattua islamille. Siis jos mä puhun positiivisesti islamista, niin älkää luulko, että mä olisin muuttumassa muslimiksi ollenkaan. Voin sanoa, että mä oon tutkinut islamia 10 vuosia, niin mulla ei varmaan 1.5 sekuntia ollut minkäänlaista houkutusta ruveta muslimiksi, mutta otan islamin hyvin vakavasti ja kehotan siihen muutenkin. Siis, että, siellä on hyvin syvällistä ja vakavaakin ajattelua, ja joka tietenkään ei voi olla totta silloin, jos evankeliumin kerran on totta. Mutta tätä ei voi myöskään noin vaan sivuuttaa kevyesti. Ja tässä kohtaa siis nostan vähän ainakin hattua islamille, että se uskaltaa sanoa näin, ottaa Jumalan ykseyden niin ja kaikkivaltiuden niin tosissaan, että he sanovat, että jos kerran Jumala on yksi ja kaikkivaltias, niin silloin ei ainoastaan hyvä, vaan myös paha tulee Jumalalta. Ei niin, että Jumala olisi paha, mutta hänen kädestään se tulee. Ja Raamatusta löytyy tämä oppi myös vähän ehkä eri lailla, mutta kuitenkin Jumala on kaikkivaltias. Sitten viimeinen uskon velvollisuus on ylösnousemus ja tuomiopäivä, tai voisi myös sanoa tuonpuoleisuus tai iankaikkisuus. Siihen on myös uskottava, ja siitähän me nyt sitten puhumme. Nyt ulkonaisesti kristinusko ja islam ovat aika lailla samantapaisia uskontoja noin tietyn rakenteensa kannalta. Ja siihen on hyvä syy, nimittäin islam on syntynyt semmoisessa ympäristössä Arabiassa, jossa oli sekä juutalaisia että myös kristittyjä, jos ei ehkä asumassa siellä, missä Muhammed asui, niin kuitenkin kauppiaat kulkivat paikasta toiseen. Tämmöinen uskonnollinen tieto levisi silloin. Miten se levisi? Ihmiset istuivat iltaa nuotiolla tai missä istuivatkaan. Ja mistä puhuttiin, niin kuin tiedän tänäänkin turkkilaisissa kahviloissa usein puhutaan uskonnosta. Miehet siellä istuvat ja puhuvat uskonnoista ja tietävät, mitä minun mummoni, hän tiesi, hän oli lukenut Korania. Ja sitten semmoisella miehellä on jo jonkinlaista auktoriteettia puhua uskonnosta, jonka mummo on lukenut Korania. Ja tällä tavalla myös siis juutalaisten opit ja kertomukset ja kristittyjen kertomukset levisivät arabien keskuuteen, ja niistä aineksista, tätä ei muslimit hyväksy tätä selitystä, mutta sanotaan kristittynä, kun lukee näitä, niin ei voi muuhun päätyä kuin näistä aineksista juutalaisten ja kristittyjen ja sitten myös arabien pakanauskontojen aineksista on sitten islam syntynyt. Niin, siis tuomiopäivä kuuluu islamin uskonvelvollisuuksiin. Entä kristinusko? Apostolinen tai myös Nikean uskontunnustus, niin mitä ne tunnustavat?
ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, eikö niin? Niin ja muutkin, kaikki uskontunnustukset päätyvät siihen. Voidaankin sanoa, että ei islamia eikä kristinuskoa, evankeliumia, voi ymmärtää muuten kuin tuomiopäivän horisontti edessä. Missä tämä unohdetaan, nyt puhutaan itse asiassa ihan muusta kuin kristinuskosta, vaikka se olisi ulkonaisesti kristinuskoa. Kristinuskoa ei ole annettu meille, jos tällä tavalla sanotaan, tai evankeliumia ei ole annettu siksi, että voisimme elää täällä upeaa elämää, niin kuin jossakin houkutuksissa sanotaan, kun kutsutaan ihmisiä, että sinulta puuttuu tämä, että voisit elää sitä upeaa elämää, jonka Jumala on sinulle suunnitellut. Ei, vaan evankeliumi on olemassa siksi, että sinä pelastuisit Jumalan vihalta. Ja evankeliumi ymmärretään varmasti väärin, jos unohdetaan tämä tuomiopäivän horisontti. Mutta islam samalla tavalla ymmärretään väärin, jos jätetään tämä viimeinen tuomio pois. Voin sanoa, että jos minä olen ottanut tuomiopäivän keskusteluissa esiin, muslimien kanssa, niin aina olen löytänyt vastakaikua. Aina on kuuleva korva. Kukaan ihminen ei kestä tosin sitä, että hän joko tietää olevansa menossa tuomiolle ja saavansa myös kielteisen tuomion, tai edes sitä, että on kysymys iankaikkisuudesta ja minä en ole varma, miten minun käy. Ihmisen on pakko keksiä jotain tähän. Kaikkein paras tapa välttyä näiltä ajatuksilta on se, että sanot, että mä en usko Jumalaa. Kieltää siis koko uskonnon ja tuomion ja kaiken tämmöisen. Muslimit ei yleensä tämmöiseen mene. Siis ateistimuslimeja, siis muslimitaustalta tulleita ateisteja on kyllä olemassa, mutta he ovat harvinaisia. Nyt kristiusko ja islam niin ovat sillä tavalla samantapaisia, että uskotaan yhteen Jumalaan, luomiseen, että Jumala on omasta tahdostansa luonut ihmisen. Ja ihminen on aivan erityinen luotu. Hän ei ole mikä tahansa luomakunnan osa tai jäsen, vaan hän on, Raamatussa sanotaan, että hän on Jumalan kuva. Ja sitten islamissa taas sanotaan, että hän on Jumalan edustaja. Itse asiassa käytetään sanaa kalifi. Tunnette varmaan sen sanan, kalifi. Kalifi on edustaja, siis Jumalan edustaja, mutta ihminen ylipäätänsä luotiin luomakuntaan Jumalan edustajana. Sitten molemmat uskonnot tuntevat sen lisäksi myös syntiin lankeemuksen, mutta sillä suurella erolla, ja sillä on tekemistä nyt sitten tuomiopäivänkin kanssa, sillä suurella erolla, että Raamatun mukaan ihmisen lankemus merkitsi sitä, että hän on hengellisesti kuollut. Hänellä ei ole mitään mahdollisuutta pelastaa itseänsä tai tuoda itseänsä lähemmäksi Jumalaa tai lähemmäksi pelastusta. Hän on hengellisesti kuollut ja tuomittu. Kun taas islamissa ihminen sai synnistänsä kyllä rangaistuksen. Hän oli paratiisissa, niin hänet heitettiin sieltä maan päälle, mutta se ei merkinnyt sitä, että hän olisi jotenkin tuomittu tai kadotettu sinänsä. Islamilla on ainakin pinnallisesti katsottuna optimistisempi käsitys ihmisestä kuin evankeliumissa on.
Ja sitten islamissa ja kristinuskossa katsotaan, että aika kulkee eteenpäin. On alku ja sitten on loppu ja aika kulkee yhteen suuntaan. Ei ole mitään jälleen syntymisiä eikä tämmöisiä syklisiä liikkeitä, vaan päivä päivältä mennään lähemmäksi tuomiopäivää. Ja vielä sekin on yhteistä, että siellä tuomiopäivänä ihminen ei vastaa kenelle tahansa, vaan Jumalalle itselle. Nyt voisi ottaa tässä semmoisen pienen katsauksen siihen, miten muslimit ajattelevat, miten ihminen joutuu sitten tuomioon, mitä siinä tapahtuu. Se on mielenkiintoista, mutta se on myös hyödyllistä, jos teillä on muslimiystäviä tai tuttavia, niin on hyvä tietää tämmöiset asiat. Kun yksittäinen ihminen kuolee, niin kuoleman hetkellä tulee enkeli Israel, ei Israel, vaan Israel, ja hakee hänen sielunsa, tämän kuolevan ihmisen sielun. Ja sitten, kun vainaja on haudattu ja tämä hautaaminen tapahtuu joko samana päivänä tai yleensä oikeastaan seuraavana päivänä, todellakin on vain poikkeuksia, että hautauksen menisi enemmän kuin se yksi päivä, niin silloin Jumala siellä haudassa herättää vainajan sellaiseen tilaan, jossa tämä voi vastata kysymyksiin. Ja kaksi enkeliä tulee kysymään vainajalta sitten ja kuulustelemaan häntä. Ja kansanuskonnossa tässä sitten on monenlaisia värityksiä, miten nämä enkelit toimivat ja minkälaisia ne ovat ja mitä kaikkea tapahtuu. Mutta ihmiseltä kysytään siis 4 kysymystä, ehkä enemmänkin, mutta ainakin nämä 4. Kuka on Jumalasi? Toinen, kuka on profeettasi? Mikä on uskontosi? Mikä on rukoussuuntasi? Ja jos ihminen osaa näihin vastata oikein, niin hän saa semmoisen tilapäisen lupauksen siitä, että hänen syntinsä ovat anteeksi annettu, että vaikka hän joutuu odottamaan, niin lopulta hänen todennäköisesti käy hyvin. Sitten seuraa pitkä odotus sekä tämän yksilön että koko ihmiskunnan kohdalla. Ihmiset ovat silloin kuolleessa tilassa. Mitään ei tapahdu heidän henkilössänsä. Mutta sitten lopulta enkeli herättää soittamalla torve kaikki luodut kuolleista viimeiselle tuomiolle. Ihmiset kootaan silloin suurelle kentälle, jolla tuomio tapahtuu. Kaikki kuolleet vapisevat ja ovat kauhuissaan odottaessaan tuomiojulistusta. Pelon ja tuskan ollessa suurimmillaan ihmiset kääntyvät Muhammedin puoleen pyytäen esirukousta, jonka hän osoittaakin näiden ihmisten puolesta Jumalalle. Kukin saa nyt oman elämänsä kirjan käteensä. Onnellinen se, jolle kirja annetaan oikeaan käteen. Hänet voi noin uskoa pelastettujen joukkoon, vaikkei se ole vielä lopullinen tieto. Ja sellainen, joka saa elämänsä kirjan vasempaan käteensä, niin sillä on syytä olla kauhuissa. Sitten seuraa tilinteko, hisab. Se on muuten pankissakin, ainakin Turkissa pankissa tili on hesab. Se on siis sama sana. Tehdään tili. Arabiaksi hisab, turkkilaiset
kääntää sen vähän tai lausua vähän eri lailla. Silloin Jumala tuo hyvät ja pahat teot kunkin nähtäväksi, niin kuin eräässä suurassa sanotaan, joka on tehnyt rahtuisenkin hyvää, saa nähdä tekonsa. Joka on tehnyt rahtuisenkin pahaa, saa nähdä tekonsa. Ja sitten vainajat pannaan kaikki, tai nämä ei ole sitten enää vainajia, vaan nämä ylös nostetut, herätetyt ihmiset, pannaan kaikki kulkemaan helvetin kuilun yli, siltaa myöten, josta sanotaan, se on ohut kuin hius ja terävä kuin miekka. Ihmiset joutuvat sen menemään ja alla on palava helvetti, helvetin kuilu. Tämä silta on sirat-silta. Sen sanan tuntevat kaikki muslimit ja vapisevat. Ja kansauskossa tästäkin sitten on paljon erilaisia versioita. Hurskaat pääsevät sillan yli ja pahat putoavat ikuiseen tuleen. Tästä on mun turkkilainen runoilija tehnyt tämmöisen katkeran pilkkarunon. Hei sinä kaikki valtias, jos kerran olet niin etevä, että osaat rakentaa hiusta ohuemman ja miekkaa terävämmän sillan helvetin yli, niin tule itse ja kulje sen sillan yli. Olen joskus tämmöisiä, täytyy käyttää hyvin varovasti, en kehota noin vaan käyttöön, mutta se on hyvä muistaa, että tämmöistäkin ajattelua siellä on. Siis ihminen ottaa sen niin tosissansa, ja koska se on niin hurjan tuntunen juttu, niin hän sitten samalla hylkää sen ja tekee siitä pilkan Jumalaa vastaan. Olen käyttänyt tätä ja sanonut, että niin, tiedätkö, että Jumala on tullut sen sillan yli. Ja sitten kerron, että Jeesus tuli maailmaan. Niin kuin me uskon tunnustuksessa sanotaan, Raamatussa monella tavalla sanotaan, että uskon tunnustuksessakin sanotaan, meidän ja meidän pelastuksemme tähden hän astui alas meidän keskellemme. Tai tuli siis ihmiseksi. Ja siitä voi sitten puhua. Mutta tämmöisenkin puheen muslimi voi ymmärtää mahdollisesti. Ei varmaan kaikille voi tätä kautta sanoa, mutta tässä on yksi mahdollisuus. Muuten tästä vielä voisin sanoa näin, että kun puhutaan kristittyjen ja muslimien välisistä dialogeista, minusta on sillä tavalla hyvä, kun meilläkin on nyt yhtäkkiä kymmeniä tuhansia muslimeja Suomessa. Silloin kun aikanaan lähdin tuota lähetystyöhön, niin Suomessa oli muistaakseni 1500 muslimia. Oli se virallinen luku muistaakseni, tai ei ainakaan paljon enempää eikä paljon vähempää. Ja nyt niitä en tiedäkään, joitakin kymmeniä tuhansia. Ja niitä vastedes tulee olemaan vielä enemmän, se on hyvä tietää. Niin on tietysti oikein, että käydään semmoisia dialogeja, että pystytään elämään rinta rinnan eikä hakata toistamme päitä, pääkalloja rikki tai mitään muuta hauskaa. Että se on oikein, että opitaan elämää siististi keskenään. Mutta sitten kun mennään uskonnollisiin asioihin, uskontoon ja siihen, että me seisomme Jumalan edessä, niin usein näissä dialogeissa puhutaan sivuseikoista. Puhutaan naisten asemasta, varmaan siitäkin tarvii puhua joskus. Ja puhutaan vaatetuksista tai juhlista ja noin, miksei niistäkin voi puhua. Mutta kun puhutaan viimeisestä tuomiosta, silloin puhutaan asiaa. Se on yhtä vakava islamissa kuin kristiuskossakin. Ja siellä, missä kristityt uskoo vielä siihen, että he joutuvat viimeiselle tuomiolle.
ja että evankeliumi todella on sanoma pelastuksesta viimeiseltä tuomiolta. Ei ovi parempaan elämään tai johonkin hienoa tai kivaan tai semmoisen, minkä tahdissa voidaan hyppiä, vaan iankaikkiseen elämään. Pelastus Jumalan tuomiosta. Ja sitten siitä keskustellaan vakavasti muslimien kanssa, niin silloin päästään asiaan. Muslimit ymmärtävät tätä puhetta.